uni aivan, että täällä vaan ihan... Ei voida mennä kotiin, että on kaikki kuvat. Just siellä pohjoisessa niin katsotaan, että... Ai vitsi, se on mahtavan näköinen kyllä. Mä en oo yhtään mitään, mitä tässä kuvaa. Spider. Vähän kunnon vastavalo. Hihi. Let's mennään. Stick, stick. Hold my hand here, Victor. It's very rough. Wait till you get past the wall. Et uskalla mennä tähän istuun. Kakka. Joo. Ja kyllä melkein joudut ottaa bisset siellä toisessa päässä ja kävellä takaisin. Tästä kirkastuu, niin se kello, kun on tunti, vajaa tunti kävelty. Ops! Ai se on sisään mennä. Sama. Niin hirveästi pyytelee anteeksi. Hirveellä. Joo, mä tulin tuolta semmoista munaravihko. Mä päästin ne emännät ohi, että mä sain vähän otettua video siitä nätistä paikasta. Ja sit se, sori! Oi hitsi, mut tekis mieleen lähteä niinku rönymään tonne, mutta onneksi siellä on noit nokkosia niin, että... Ei se on sovi yhtään tekis mieleen lähteä rönyä ylös. No se siellä ois... Te voisitte mennä, että me saataisiin pyklipäät olisi tuolla jossain pensaassa. Joo. No se raatii aika. Nokkoset saa kanssa aika pitkäksi aikaa semmoisen kivan poltteen. Siis ollaanko me tultu jo mukaan 4? Vai 2? Eiku mit? 2, mä jo ajattelin, että... Ai jaa, no niin. Täältä on semmoinen machetti. Viidakko veitsi. Hauskan näköinen tuo käkky tuolla